Tää on tää vähän varjoisampi huone. Täällä on kurkkuja. Ja sitten täällä on myöskin tomaatteja, koska mä en raskinut heittää mitään taimea menee, jotka lähti itään, niin kaikki on täällä. Täällä on myöskin jotain chilejä. Ja nyt alkaa saamaan kurkkuja. Mä oon nämä kurkut nyt tehnyt samalla lailla kuin tomaatit. Eli aina tuohon lehdenhankaan, kun siitä lähtee tulee tommonen pikkunen kurkku, niin siihen tulee myöskin kärhö. Ja sitten siihen tulee uusi oksan alku. Niin mä katkaisen ne kaikki pois, koska ne vie kurkulta vaan voimaa. Katsotaan miten sitä satoa nyt tulee, kun mä oon tehnyt niin, että ainakin täällä nyt kukkii kovasti nää kurkut. Toivo, se on hyvä elää, sanoo Lapamato. Tomaatti! Joo, chilit kukkii tässä, tuolla. No niin pieniä kukkia näissä väkevissä chileissä, tulisissa chileissä. Huijakkaa. Niin, mulla on myöskin täällä jotain niitä chilejä. Mut yhtään niitäkään ei ole vielä tullut sillä, että olisi voinut kerätä. Kurkkuja on kerännyt muutama. Basilika siinä vasta kasvaa. Tuolla. Siinäkin kukkii chili. Mutta satoa odotellessa nyt näyttää hyvältä, kun vaan olisi hyviä ilmoja.